hei, katso tätä laskua, mikä tässä, mulla on. Tässä tänne ravintolan puolelle tulet sen mapin kanssa. No tuu sit tuonne takahuoneeseen. Olis pari muutakin kysymys noista puiteista, että... En mä nyt pääse tästä mihinkään. Et sä näet, että täällä on asiakkaita. No joo, mut... Missä tarjoilijat on? Tuolla istuvat pöydässä. Katos vaan. Onko siellä joku tauko? Ovat kuulemma lakossa. Istumalakossa. No, mutta nehän istuu silti. Menivät aamulla lakkoon, kun niille selvisi, että mä olen vakuuttanut mun henkilökuntaa. Tähän mä nyt kaikkea voi muistaa ja tietää. No pakkohan työntekijät on vakuuta, jos niille sattuu tapahtuu jotain työpaikalla. Eihän se työnantajan syy ole, jos työntekijä teloo itsensä työpaikalla. Olis vaan Pepekin ollut vähän tarkempi se oluttynnyrin kanssa. Ei olisi tullut ilmi koko vakuutusjuttu. Mut meni pudottamaan sen tyhjän tynnyrin portaita alas alakertaan. Ja eikö Sami sattunut olemaan tiellä? Siltä meni käsi poikki ja kylkiluut murtui ja nenäkin. Ja nyt ei tiedetä, että kuka maksaa. Ja mä en ainakaan. Mut kyllä se varmaan sulle tulee maksettavaksi. Mä en maksa. Siinäpähän istuvat. Mutta palkkaa ei tule. No sitten ne soittaa liittoon. Ja se, joka uskaltaa soittaa liittoon, saa potkut. Eikä tässä mitään hätää ole. Mä hoidan tämän tarjoilun itse. Helppohan näitä oluthanoja on väännellä. Ja asiakkaatkin on vaikuttanut tyytyväisimmältä, kun enhän mä käytä annostelumittaa ollenkaan. Tosta vaan rannetuntumalla kaatelen drinkkejä laseihin ja luotan siihen, että laseilla on reunat. No mut tossahan tuleekin nyt asiakas. Näytäs, miten sä taidat tän asiakaspalvelun. Joo, ihan kohta mä tarjoilen sulle. Kunhan mä oon saanut tän mun savukkeen poltettua vaan ensin. Mut hei, voisit nyt vilkaista tätä laskua. Pistä sen mappi tänne tiskin taakse. Tässä kirjanpitoa aleta baaritiskillä setviämään. Joo. Mutta otta, niin tästä mun piti kysyä, että kun sä oot ostanut tämmösen Hästenssin parisain nähtävästi ihan vahingossa firman luottokortilla, että mites mä tän nyt oikasin sitten? Ei siinä mitään vahinkoa ole käynyt. Firmalle mä sen täysmotorisoidun sängyn ostin. No, pari sängyn firmalle? Mitä? Siis... Oot sä siis laajentanut toimintaa? Pakkohan mun oli takahuoneeseen ostaa kunnon sänky, kun siitä makuupussissa nukkumisesta tuli selkä niin kipeäksi. Mä ajattelin satsata kunnon vuoteeseen, kun kerran uhraan tälle ravintolalle omaa aikaani niin runsaasti, etten edes kotiin ehdi yöksi. Ehdi? Kykeneet, känniltäs kykenees taksi tilaamaan. Kuinka puhut pomolles? Yhden korkeintaan kaksi drinkkiä otan joskus työpäivän päätteeksi, siinä kaikki. Eikä sun kannata alkaa ärsyttää mua yhtään. Mulla on nimittäin tänään potkujalka erityisen herkässä. Pitäkää vaan lakkoa, mut mua ette sieltä tolla tavalla kattele. Etkö sä jäänyt ymmärtänyt, mitä mä sanoin äsken? Ilmeisesti et. Sä olet erotettu. Leila, ethän sä voi antaa potkui kellekään, joka on lakossa. Se on laiton irtisanominen. Joo, ei kiinnosta mua. Sitä paitsi, mä sanoin sulle jo, että mä olen saneerausherkässä tilassa. Mä oon antanut tänään jo kahdet fudut. Ai kahdet? Eihän se toinen minä ole. Mä en ole ainakaan kuullut sun missään vaiheessa. En mä suo ole erottanut vielä. Mä annoin aamulla potkut Nikolle. Niko? Miksi sä ravintolapäällikön pistit pihalle? Sehän oli tosi ammattitaitoinen. Siis sehän osasi kaikki mahdolliset ja mahdottomatkin drinkit. No, mun mielestä Nikolla alkoi vaan ote lipsua. Ai, rikkokset paljon lasia vai? Ei. Mut kun ei vaan enää hoitanut kaikkia hommiaan. Ai. Mä en nyt osaa sanoa tohon mitään, kun mä en oo täällä joka päivä töissä. Mutta ainakin näin maanantaisin, kun mä oon ollut paikalle, niin se on ollut tosi tarmokas ja osaava ja kauhean hauskakin. Niin. Täällä ravintolassa se on ollut ja työpäivän jälkeen kiirehtynyt kotiinsa. No mitä väärää siinä on, että ihminen menee töitten jälkeen kotiin? Kun sellainen ei kuulunut mun ja Nikon väliseen sopimukseen. Ei se jaksanut kuin muutaman viikon olla omistautunut työlleen, eli mulle. Mut sit sitä alkoi aina väsyttää, kun sen olisi pitänyt olla mun käytettävissä. No, kai sitä on väsynyt, jos ensin paiskii täyden työpäivän ja sen jälkeen siirtyy viihdyttää pomoa. Ja kun pomo on tyydytetty, niin vihdoin pääsee kotiin. Ja kun rätti väsyneenä painaa päänsä tyynylle, niin jo alkaa vauva huuta aamutissit. Eihän sen kukaan voi nukkuu. No helvettiäkö sen sinne kotiinsa pitää mennä valvomaan? Sen kun olisi ollut mun kanssa 24 tuntia vuorokaudessa. En mä ymmärrä, mikä siinä ipanassa on niin kiinnostavaa ja ihanaa, että kotona täytyy joka yö käydä hyppäämässä. Miten sä voit suhtautua noin? Ja Niko on naimisissa ja isä.
No olenhan mä nyt on tiennyt koko ajan. Mutta sitä mä en salli, että hänen vaimonsa ja muksunsa häiritsevät mun elämää. Me oltiin sovittu, mitä kaikkea hänen toimenkuvansa kuuluu. Ja jos työntekijä ei pysty suorittamaan hänelle osoitettuja tehtäviä, joista se palkka muuten maksetaan, eikä siitä, että hän on pökkinyt itselleen perheellisäystä, niin mä olen pakotettu lopettamaan tällaisen työnantajan kannalta epätyydyttävän suhteen. Ja näkeehän nyt tässäkin, miten huono vaikutus Nikolla on muihin työntekijöihin. Heti kun mä sanoin sen irti, niin nämä muut alko uhmata mun auktoriteettia. Eihän sitä tiedä, millaista kapinahenkeä se on täällä salaa lietsonut mun selän takana. Ei tuskin. Mun korviin noin Nikon potkut kuulostaa tosi epäreilut. Vai niin? Ja muoko tässä sitten on jotenkin reilusti kohdeltu? Olen kuule reilu pomo, edellyttäen, että mua kohdellaan reilusti ja sopimuksista pidetään kiinni. Mä olen perhanan hyvä johtaja. Mä pystyn tekemään rankkoja ja vaikeita päätöksiä sekä kantamaan seurauksista vastuun. Niin, mutta etpä sä kuitenkaan vastuuntuntoisena ja reiluna pomona oon ottanut työntekijöille vakuutuksia. Vakuutukset on vaan henkilökunnan hyysäämistä. Parempi se on työntekijälle, että on vähän vaikeampi ja haastavampi työympäristö, eikä olla heti ongelmien ilmaantuessa kantelemassa vakuutusyhtiöihin ja liittoon. Mun alaisena oppii elämästä paljon muutakin kuin, että tässä nyt vaan tienataan leipää voita. Mä autan ihmisiä näkemään vähän muutakin kuin vaan oman napansa. Niin, just sun pohjattoman navan. Parempi sekin kuin oma nappula napassa. No ei toi sun nurkaslakkoileva henkilökunta ainakaan kauhean kiitolliset vaikuta. Mä luulen, että jos niiltä kävisi kysymässä mielipidettä sun johtaja- ja ihmissuhdetaidoista, niin ne varmaan sanois kaikki yhteen ääneen, että Leila Makkonen pomona on todella syvältä. Jaha. Ja mitäs mieltä Annukka Alkvist itse on asiasta? No mähän sanoin sulle heti ekaksi, että tollaiset irtisanomiset on laittomia. Siksi toiseksi, niin sä oot toiminut tosi väärin Nikoa kohtaan. Eihän tuo inhimillistä kostaa nyt toiselle, kun se ei jaksa olla sun leikkikaluna. Voi voi, ei näille irtisanomisille taida tulla loppua ollenkaan. Koht tulee tämän päivän kolmannet pudut. Rajota nytte. Ei noin sun alaiset, niin kukaan ei ilmeily sulle. Ei ilmeilytkään, ei. No mikäs teko sun sitten keksit? En mä noista tarjoilijoista ketään erota, vaan sut Annukka. Olet irtisanottu. Vieläkö sä notkut siinä tiskillä? Ethän sä voi lakossa olla, kun sä olet jo erotettu. Ei, kun mä istun tässä ihan asiakkaana. Vai asiakkaana? Sä et vaan oikein kuulu tämän mun ravintolan kohderyhmään, kun tämähän on intellektuellien kohtauspaikka. Mutta tämän kerran saat istua siinä, kunhan ostat jotain. Ei tänne tule noin vaan oleksimaan. Niin, mä tiedän jo. Mä ottaisin yhden kahvin. Vai niin? Cappuccinon, latten vai littun? Cappuccinon, kiitos. Joo, no se on sit 35 markkaa. Mitä? 15 se on ennen maksanut. Mutta mä korotin hintoja just kun mä näin sut. Että rahat tänne ennen ei masina lähde käyntiin. Noi viiden. No siinä on rahat. Ja kato, ket tulee Kiitos. Hyvä. Älä kukkoile siinä tai lennät ulos täältä. Me täällä valikoidaan asiakkaamme. Testää. Kassakone aukeaa. Mä en nyt löydä. No mä laitan nämä rahat tästä vaikka taskuun. Ai niin, no toivottavasti verottaja ei nähnyt tota. Toivottavasti sä pidät suus kiinni. Niin, no se cappuccino. No niin. Mikähän tää laite toimii? Onks täällä missään mitään käyttöohjeita, että sähän voisit vaikka lukea ne ja kertoisit, että... Anteeksi, mä olen vaan asiakas, enkä halua puuttua teidän yrityksen toimintaan millään lailla. Mä haluan sen 35 markan kahvin, joka on syytä olla maistuva. Hintaan sisältyy varmaan suklaakonvehti. No mistäs mä nyt yhtäkkiä konvehdiksi muutun? No, niitä on siinä ylälaatikossa, kun avaat vaan siitä. Pysyt kuule siellä tiskin sillä puolen. Ja mistä sä mun ravintolan suklaavarastot tiedät? No. Varmaan oot käynyt vetämässä salaa firman suklaita ja ilmaiseksi. No, lasku tulee sitten perästä. No, kaikkihan sun laskut on perästä. Ja kuka sen lasku mulle muuten nyt kirjoittaa, kun mä en oo enää täällä laskuttamassa? Minä? Kai mä nyt yhden laskun osaan kirjoittaa, jos kerran säkin osaat. Ja osaan kirjoittaa vielä paremmin, koska mullahan ei ole mitään lukivikaa. Niin, no parempi onkin, että et ole täällä enää palkkalistolla, niin säästyy siltäkin häpeältä.
Kyllä mua nolotti, kun kaupunginjohtajan sihteeri soitti ja kyseli, että mitkäköhän tämän lounaspalarevin laksun maksuehdot on, kun olivat jääneet puuttumaan. No vitsi, kun tuossa sun kirjoituskoneessa on niin surkea näppäimistö. Kirjaimet on ihan eri järjestyksessä kuin siinä sihteeriopiston koneessa. Sulla noita selityksiä riittää. Miten sä muuten meinaat nyt tulla toimeen, kun sullahan romahti suunsoittosta takia tulotaso roimasti? Ja varmaan ihan turha sanoa, että multa älä tule vippaamaan penniäkään. Mun ei asiakkaana tarvitse kuunnella tollaista nälvimistä. Mä halusin sen mun kahvin, ja jos sä et osaa käyttää tuota konetta, niin rahat takaisin ja mä vaihdan kuppilakot. Kyllä näitä räkälöitä tässä kaupungissa riittää. Ja mulla riittää asiakkaita. Nyt lähdet vetämään siitä, tai mä soitan poliisit. Nehän taitaakin soittaa mulle päin. Operettileijona. Selvä, joo. Mä lähdenkin tässä vapaa-päivän viettoon. Kyllä olen. Aha. Eli ensi viikolla. Annukka, älä mene vielä. Niin anteeksi. Juu. Sopii, totta kai. Ja tervetuloa. Te tiedätte, missä me sijaitaan. Joo, näkemisin. Annukka! No mitä? Kuule. Se oli sieltä tilintarkastustoimistosta. Ne haluaisi tulla ensi viikolla tutustumaan firmaan. No sehän on kiva juttu. Moikka! Odota. Kato, kun ne haluaisi katsoa niitä mappeja ja kuitteja. Ja niin. Kukas ne paremmin tuntis kuin sä, kun sähän niitä oot niin kivasti ja nätisti mapittanut järjestykseen. Niin. Niin, no mitä jos sä tulisit mulle takaisin töihin? Niin, hei! Mehän voitais tarkistaa sun palkkaa ja ostaa sulle kunnon konttorituoli, ettei sun pikkupeffa puudu. Ja ostetaan sulle ihan oma konvehtirasia sinne työpöydän ylälaatikkoon. No mitäs sanot? Niin, no okei. Loistavaa. Eihän toi äskeinen työttömänä oleminen mitään herkkuu ollut. Tiedätkö, mua alkoi hermostuttaa niiden tilintarkastajien tulo. Onkohan ne miehiä? Ja mitä mä laitan päälle? Ja mitä sä laitat päälle? Mitä sulla on kaulassa? Mitä? Ei voi olla mitään. Eihän mä oo kenenkään kanssa. Eilen imuroin ja... Niin, siis... ja toisessa päivänä ripustit pyykit. Mut mä tarkoitin tota kamalaa ristiä, mikä sulla roikkuu halvan näköisessä ketjussa. Tää on mun rippiristi. Mä otin sen taas käyttöön, kun on kuitenkin kirkon kanssa tekemisissä. Mä arvasin, että sä jossain vaiheessa hurahdat uskoon, kun sä oot niin ympäri puhuttavissa uskomaan vaikka mihin satuihin. Eihän mä nyt uskos oo, Liila. No. Mä ajattelin, että kai seurakunnan askartelukerhon vetäjä voi osoittaa jonkun asteista työnantajan sitoutumista. Vähän tää kyllä kutittaa ihoa. Ja taidaan olla ihan täyttä hopeeta. Toi rihkamaristi on jalometalleja nähnytkään. No, mitenkäs se sun kakkostyö on sujunut? Mä tietenkin oletan, että tää mun ravintolan kirjanpito on sun ykkösduuni. On, totta kai. Tästähän mä saan enemmän palkkaakin. Aivan. Joo. No eihän seurakunta tollasesta työstä paljon maksa, mutta saa juoda siellä teetä ilmaiseksi kuinka paljon vaan, että kotiinpäähän sekin on. Munkin juonut sitä teetä niin paljon, että on joutunut sitten hakemaan apteekista vähän laksatiivista helppinkin niin kuin vatsan liukastukseksi. Joo, tosi kiinnostavaa. Onko ne kersät ollut vielä hankalia? No arvaa vaan. On ollut. Aivan oikein arvattu, joo. Mä tiedän, että mikä tätä nykynuoriso oikein vaivaa, kun ei tommoset alle kouluikäisetkään, niin ei pysty keskittyä yhtään. Siis kauhea sählinki ja kikatus päällä koko ajan, että ei se oo ihme, että tulee leikattua punaisen huoppakankaan sijasta sormeen, niin kuin kävi sille yhdelle 5-vuotiaalle Reetalle. Sitten oli veressä koko työpöytä ja se Reetan vessapaperirulla tonttukin, jonka naaman mä olin piirtänyt, kun eihän sit Reetan piirtämisestä tullut mitään. Mä kysyin siltä, että kilpirauhas vaivaako tää joulutonttu potee, kun silmät on niin pullolla. Ja mä piirsin sille malliksi mun mielestä niin oikein lempeä ja huumorintajuisen tontun naaman, niin eikö se riiviö mennyt sotkeeseen sillä verellä? Inhottavaa niin. Kakara. Kai sä laitat sen nurkkaan. Olisin laittanut, mutta kun kaikki nurkat oli jo täynnä. Joo, Riku nauro liiellu ja Sampot pääs paukku. Lotta itki, kun sen tontulle ei riittänyt niitä kiiltäviä palttoon nappeja. Ja sitten sen rikkaan perheen lellitelty Sandra, niin kehtas uhmata mua. Ajattelin siis kerhon vetäjää. Niin, että 4 nurkkaa oli jo täynnä, että... Ei mun mielestä ne riitä mihinkään, varsinkaan tiloissa, jos opetetaan lapsia. Arkkitehdit on niin tylsiä ja mielikuvituksettomia. Joka rakennukseen on aina laitettava ne 4 seinää ja 4 nurkkaa. Miksi just 4? Niin,
missä se on määrätty? Yhtä hyvin voisi olla vaikka 5 2/3 seinää. Niin. Onhan niitä 1,5-kerroksisia taloja. Niin onkin. No niin, niin. Joo, en tajuu kans tota. Ja kyllä mä tilojen puutteellisuudesta huomautinkin seurakunnan pastorille, kun hän tuli pistäytyä ja katsoi, että miten meillä menee. Mm. No mitäs se pappi tykkäs sun tonttuilusta? Tykkäs tosi paljon. Eeli sanoi, että hyvältä näyttää, että kuri vaan lisää, että hänen työhuoneessa on pari vapaata nurkkaa, että mä voin viedä sinne niitä hankalimpia tapauksia. Joo. Se on kuule aika komea mies, Eelis. Ehkä semmonen kaapu tekee suhun vaikutuksen. Ihastuuthan sä siihen Demis Russokseenkin lapsena. Niin, mut Eeliksellä oli villapaita ja farkut, niin. Se onkin pappi. Ja mä eka tuntenut sitä, kun se tuli huoneeseen. Mä luulin, että se on jonkun kakrun isä. Olihan sillä sitten asiakin. Kato, kun jonkun lapsen vanhemmat oli tehnyt musta valituksen, että heidän pienokaisensa on nähnyt painajaisia aina askartelukerhopäivien jälkeen, että Eelis tuli sitten katsoa, että onko väitteis perää. Niin. Eihän niissä tietenkään ollut. Ei tietenkään, ei. Niin. Ja Eelis itsekin sanoi niille lapsille, että Jumala rankaisee, jos ette tottele annukkaa. Aivan. Että joudutte helvettiin koko sakki, jos niskottelette vielä. Niin, se on kyllä niin, se on niin ihana mies se Eelis. Harmi vaan, että se on pappi, kun papithan ei voi. Mitä? Annukka, kyllä voi. Eikö? Mä olen ollut ainakin 3 papin kanssa ja 1 kanttorin Voiko? Kanssa. Voiko? Ai, miten ihana siis, ei sillä lailla, että mä tässä niin kuin sitä heti ajattelisin, mutta mä ajattelin niin kuin hänelle, että on noin niin kuin miehisen fysiologian tuntien, niin varmaan paljon miellyttävämpää. Leila. Onko tässä tilanteessa mitään järkeä? Ainahan mä tähän aikaa päivästä otan jo tiukkaa. Ei, kun toi sun henkilökunnan lakko. No, siinä ei olekaan mitään järkeä. Tuolla istutat ammattitaitoista väkeä, vaikka hyvin tiedät, että sun täytyy joka tapauksessa ottaa se tapaturmavakuutus koko henkilökunnalle. Miten niin koko ja miten niin tiedän? Mä vakuutin vain itseni, koska mähän tässä tärkein olen ja suurimman vastuun kannan, niin kuin nytkin. Noi vaan, tuolla hautovat vehkeitään mun plyyssisohvilla ja mä täällä yksin raadan ja kannan drinkkejä pöytään. Ai, en mä vaan huomannut. No, kantaisin, jos olis enemmän asiakkaita. Niin. Eikä ne ole lakkolaisetkaan mitään tilaa. Hei, täällä ei muuten istuta, jos ei osteta. Niin, nyt tilauksia tekemään, tai lähdette pihalle lakkoilemaan. Mitähän sun ajatella noit sun työntekijöitäkin? Sun täytyisi työnantajana tarjota sun henkilökunnalle turvalliset ja pysyvät ja motivoivatkin työolosuhteet. Mähän maksan niille hyvää palkkaa. Mitä muuta pitää vielä tarjota? No maksatkin vähän liian hyvää palkkaa. Ai. Jos tää sun ravintola ei ala pian tuottaa, niin tän elinkaari alkaa ole tossa about 2 kuukauden päästä, niin aika finaalissa. Ja noiden korkeiden palkkojen takia. Ja okei, myös sun elintavan. Mitä mun elintavat tähän kuuluu? Enhän mä ole sama asia kuin firma. Ai tällä viikolla toh. Viime viikolla oli, kun kiskoit firman viinoja omaan napaan ja ihan korvaukset. Jäkä. Miksi mä menin palkkaamaan sut takaisin? Ei olisi pitänyt. Mä tarkoitin just tota pysyvyyttä. Et kun työntekijöille ei sitä enää tarjota. Nykyään perustetaan firmoja tosta vaan. Eikä tavoitteena suinkaan ole terve ja pitkäikäinen yritystoiminta, vaan se, että lyhyessä ajassa pari tyyppiä repii hirveet rahat ja sit ajetaankin firma pikkuhiljaa alas. Toki siis sitä ennen on ehditty repii kaikki mahdollinen irti niiden määräaikaisten työntekijöiden selkä sekä vatsanahoista. Et eihän tää nykyinen bisnesmentaliteettini palvele yhteiskuntaa enää pätkä vertaa. Mitä sä mulle siinä saarnaat? No. Kyllähän mä haluaisin tarjota pysyvät olosuhteet työntekijöille, jos tää vaan olisi yhtään kivempaa tää ravintoloitseminen. Aha, eikö tää ookaan enää hauska? Kato nyt mua. Koska sä oot nähnyt mun viimeksi nauravan? Joo, no itse asiassa en ottanut nähdä ensimmäistäkään kertaa. Mä kaipaisin elämääni jotain piristysruisketta. Älä siihen ala. Eikö toi viina nyt riitä sulle? Ehkä mä ostan tänne sellaisen peilipallon tai tilanne Chippendales, mutta luovuttaa en aio. Ai samperi. Kai mun on pakko noiden lakkoilevien tarjoilijoiden kanssa johonkin sopuun päästä, kun 3 alkaa happy hour.
Kuinka sä noin rahvanomaisen ratkaisu oot päätynyt? Rahvanomaiseen? Niin. Kuule, se systeemi on Englannista tuotu ja se on sentään kuningaskunta. Niin, no, kai toi firmoilla pelaaminen on sitten kannattavaa, kun Suomessakin on nykyään niin paljon miljonäärejä. Minkäköhänlaisia yrityksiä ne pyörittää, kun ei tää mun rafla ainakaan musta ole miljonääriä tehnyt. Lehes oli vaan listattu 1000 Suomen rikkainta. Ei muuten ollut sun nimeä siinä listassa, hei. Mitä? Enkä mä nyt varallisuuttani halua levitellä lehtien sivuilla. Saa vaan riesäksensä niitä perskärpäsiä. Yhdessäkin on jo tarpeeksi lätkimistä. Mun omaisuus on niin sanottua pimeää pääomaa, joka ei edes asu Suomessa. Mulla on talletuksia Sveitsissä ja sitten siellä Geiman saarella. Et olisinhan mä siellä listalla ollut varmasti heti siinä piippoa ennen. No tohon nyt uskoisko he? Usko tai älä. Rahaa nimittäin on ja puhdas omatunto. No uskoiskohan totakaan? Miten voi olla puhdas omatunto, jos on noin paljon rahaa yhden ihmisen ja osa kansasta elää köyhyysrajan alapuolella, niin... Mun ravintolassa et ala tota marksismia julistaa. Menet kosmokseen räpättämään niiden alkoholisoituneiden kommareiden kanssa. Siellä voitte enää tuopissa jakaa meidän rikkaiden omaisuudet parempiin suihin. No, onhan toi ihan järjetöntä, että yhteiskunnassa rahat jakautuu niin epäreilusti. No minähän voisin siihen vaikuttaa, että syntyykö joku köyhää vai rikkaaseen sukuun. No emme nyt puhukaan mistään perintörahoista, vaan yhä näistä firmoista. Ai että. Onko sun nyt jäänyt joku levy päälle? Mulle ei vaan mene jakelu. No sekään ei ole mun syy, vaan äitis ja isäs. Miksi näille suuryritysten johtajille pitää maksaa niin tajuttomia palkkoja? Kuka tarvitsee 4 miljoonaa markkaa vuodessa elämiseen? Sitä varmaan voisi kysyä tältä Soneran pääjohtajalta, joka tienasi niin paljon vuonna 2000. Siis samalla voisi varmaan kysyä siltä, että onko ne johdon korkeat palkat mitenkään kytköksissä yrityksen tämänhetkisen tilaan? Oletpa se kateellinen. Vai onko se hänen 4 miljoonaa sulta jotenkin pois? No nimenomaan on muuta pois. Aha. Kohtahan me veronmaksajat joudutaan tukemaan Soneran toimintaa, kun sillä menee niin huonosti ja minkähän hiton takia. Sitä varten niille johtajille maksetaan huippuliksat, että ne olis motivoituneita, eivätkä jättäis Suomen talouselämää ja karkais ulkomaille isoine aivoineen. No kai vähempikin palkka riittäis, kun samaan aikaan hierarkian toisesta päästä heivataan työn varsinaiset tekijät pihalle. Musta on niin hirveetä, eikä kukaan tee mitään tommosen vääryyden eessä. Siis lehdessä saa lukea, että miten huonosti firmoil menee, kuinka monta sataa saneerataan ulos ja silti ne herrat vaan juhlii. Siis, että mua siis... No niin, anna tulla vaan. Hyvä, se on sunkin kerran vuodessa sanoa, mutta yritä olla kuitenkin syrkemättä. No. Siis, totta. Niin. Mihin se Ollilaki tarvitsee 25 miljoonaa markkaa kuukaudessa? Samat liian tiukat rillit sillä vaan jaksaa olla päässä. Kyllä nyt pitäisi presidentin puuttua asia. En mä tiedä, onko Tarja nyt oikea ihminen valitsemaan Ollilalle uusia silmälaseja. Ajattelin, Tarja saa vaan reilut 100 000 vuodessa. Niin, et niin paljon meil maan äitiä arvostetaan, vaikka se sentään johtaa koko kansaa. Ollilla vaan jotakin tuhansia. Mutta tossa päästään toiseen ongelmaan. Eli naisten matalapalkkaisuuteen. Stop. Mä en aio maksaa sulle palkkaa noista sun yhteiskuntakriittisistä ryöpsähdyksistä. Et marinat pois ja alat tekee jotain sen sun palkkaseteen, joka muuten ei ole edes matala. Joko sä rauhoituit? Otat sä vielä lasin vettä? Joo, voisin ottaa. Mutta tää sitten maksaa. 5 markkaa vesilasi. Ei, mä oon henkilökunta. Ai niinpäs oletkin. Elikkä sitten se on siis 2,5 markkaa. Ei mua janotakaan. Tekipäs hyvää päästellä vähän höyryjä ulos. On ollut jotenkin niin stressaantunut. Sun työstä se nyt ei ainakaan voi johtua, kun sehän käyttää vain kerran viikossa laittelemassa kuitteja. No ei ookaan, joo. Tännehän on aina kiva tulla levähtää. No, eikö se? Kotona on vaan ollut niin kauhean rankkaa. Mikä siellä nyt niin rankkaa on? No, kato, kun ei ne uudet marsut ole oikein sopeutunut vielä, eikä Reginakaan ole ollut kauhean tasapainoisen olonen. Kauheasti on alkanut haukkua koirapuistossa kaikki. Eikä anna enää laittaa niitä, muistatko niitä nättiä silkkinauhoikasen korviin, vaikka ne oli niin, ne on niin nätit.
Se on varmaan identiteettikriisi. Mä ajattelin viedä sen psykiatrille. Sun ei olisi kannattanut ottaa niitä marsuja enää riesakseksi. Ja muistaakseni mä sanoinkin niin sulle, mut ethän sä mitään usko. Ja nyt voitte huonosti koko pokkoon. Kuule, jos mä en olisi ottanut niitä marsuja omaksi, niin ne olisi yhä vähän siellä eläinsuojeluyhdistyksen löytösopissa. No, ehkä ne oli siellä ihan onnellisia. Heila! Niin. No onnellisia mun luona. Nythän niillä on oikea koti ja oikea äiti ja isosiskokin. Ja saavat olla vapaana päivät pitkät eikä tarvitse katella maailmaa niiden kaltereiden takaa. Ai kamala. Sulla on varmaan järkyttävä sotku siellä asunnossa, jos ne on kerran vapaana koko ajan. No joo, kaikki matot on ihan pilalla. No ne. Olkkarin pöydän jalat on jyrsitty tosi rumaksi ja sohva tyynyjen kulmat on kaikki aukeaa. Sitten superlooni löytyy joka paikasta. Mut nyt mä oon ottanut tosi kovan linjan ton kurin kanssa, että kyllä ne pikkuhiljaa alkaa jotain. Oppii, mutta on se vaan niin hitsin raskas toi kasvattaminen. Sitten kun niillä on koko ajan sitä asiaa, niin mä en pysty kotona keskittyä rauhassa mihinkään. Mä en pysty rauhassa edes säveltää, kun joku heti on nakertavas mun pottuvarvasta, että maami! Ai joo, ja mä kun niin toivoin, että se sun musiikkiintoilus olisi ollut vaan ohimenevää. Ei, kun mähän tähtään Euroviisuihin. Kai mä sen kerroin sulle. Kerroit, mutta sä oot kertonut mulle niin paljon kaikkea. Joo, kato, mulla on yksi aivan mahtava biisi aihio. Mä oon yrittänyt työstää sitä öisin rauhassa, kun lapset nukkuu. Mä ajattelin vetää sen niin kuin isol bändille. Puhaltimet ja kaikki ne kilkuttimet ja silleen. Ja ehkä pari tanssia siinä niin kuin tehostamassa sitä kertosää, että mikä kehottaa maailman ihmisiä ottaa toisiin kädestä kiinni. Siinä on silleen, että rauha, rauha päälle maan. Ystävyys, ystävyys ainiaan. Katso silmiin ihmisen, tunne tarpeen hellyyden. Ei kukaan meitä voi estää, uskoa, toivoa, rakkautta estää. Ei, ei, ei! Kiitti, Leila. Joo, nohan se pitääkin mennä. Sehän sopi just nappiin. Ei, ei, ei. Hyvä, se voi kuoro vetää vaikka. Onks sun siinä paperi? Hei, munhan pitää laittaa takahuoneessa on paperia, häivy sinne ja vedä ovit visusti perässäs kiinni. Tossa on kuule Annukka toi mappi sun, missä unohdit sen tuonne ravintolan puolelle. Tuli niin kiire laittaa muistiin toi säkeen pätkä. Hei, kiitti Leila tosi paljon. Tää joo, oli niitä viisejä ei sitten työajalla väkertä. Ups, eipäs tietenkään. Joo, olipas mä. Joo, mä sitten sain noin lakkoilevat tarjoilijatkin takas töihin. Mut mä sanoin, että sun pitää kuitenkin jossain vaiheessa antaa periksi sitten vakuutuksen suhteen. Tavallaan. Joo, annoin periksi. Mut en niin paljon kuin noi taulapäät luulee. Mä otan halvimmat ja suppeimmat mahdolliset vakuutukset. Antaa niiden kuvitella, että ne sai musta voiton, mutta tää työtaistelu tulee jatkumaan. Et kai säkään aina voi voittajana kaikista jutuista selvitä. Sä voisit joskus olla sellainen hyvä häviäjä. Ja oikeastaan sä hävisitkin kuitenkin hyvän asian puolesta. Hitto! Häviäjä mä en ole. Se sana ei kerta kaikkiaan istu mun olemukseen. Anteeksi. Mä jatkan yksinäistä sotaani noita vastaan, jotka uskalsivat uhmata mun auktoriteettia. Pikkuhiljaa pistän tosta porukasta joka iikan työttömäksi. Helposti syytä irtisanomisiin löytyy. Niin, ehkä se sun rekrytointi oli vähän liian hätäinen. Eikä se vaaleetukka voi olla ainoa edellytys toimivaan työsuhteeseen. Sinuna en siinä viisastelisi yhtään, niin. Katsotaan nyt kuinka kauan tää sunkin uudelleen solmittu työsopimus sitten kestää. Ai, no ainaskin tilintarkastukseen saakka, koska sä et muuten selviä siitä. Totta, olet oikeassa ja sen jälkeenhän mä en enää tarvitse niin, sua. Niin, jos tää sun ravintola yleensä keikkuu, pystyis edes tilintarkastuksen saakka. Anteeksi, mitä sä sanoit? Mulla oli ajatus aivan muualla. Se on kuule nyt mun lähdettävä vakuutuksia ottamaan ja mistäköhän perhanan firmasta nekin halvimmalla sais. Hoho. On tää yksityisyrittäjän elo tuskaa. Joo, lähes se vaan siitä, niin mä jatkan tämän biisin kanssa. Ei, kun siis tämän tiljöinin, että jumankauta, mitä mä näen. Lauri Salovaara astelee tuolta ihan pakkana mun ravintolaan sisään ja katos vaan. Ja ihmeen teepaita sillä on yllään. Netti. Mitä siellä? Jotain lukee rinnassa, että kiss. Ja mun ei antanut edes kieltä laittaa. Lauri Salovaara! Tässä ravintolassa sulle ei tarjolla. Mene kuule ihan johonkin.